Puu on luonnon oma raaka-aine. Joka kerta, kun kaadamme puun, istutamme tilalle uusia. Tällä tavoin jatkamme metsien luonnollista kiertoa. Puuta käytetään yhä nykyaikaisempiin ja innovatiivisempiin tuotteisiin. Paras osa puusta menee sahalle ja muuttuu rakennusmateriaaliksi. Hakkeesta tehdään puukuitueristettä. Näin koko puu hyödynnetään luonnonmukaisesti ja kestävästi. Istutamme ja hoidamme metsiä hellävaraisesti. Annamme puiden kasvaa 70-vuotiaaksi. Taitavat ammattilaisemme käyttävät työssään parasta teknologiaa ja tuotantoketju on laadukas aina sahalta tehtaalle asti. Näin metsätalous ja teollisuus toimivat yhdessä ilmastoystävällisten tuotteiden valmistamiseksi. Norjan metsäteollisuudella on ympäristösertifikaatti ja teollisuus toimii tiukkojen vaatimusten mukaan. Metsistä saatavalla raaka-aineella on pieni hiilijalanjälki. Kyse on yhteisestä tulevaisuudesta. Metsänomistajat varmistavat, että uusi metsä kasvaa hakatun tilalle. Hunton valmistaa ilmastoystävällisiä tuotteita, jotka mahdollistavat modernin ja kestävän rakentamisen. Tuotteita, joita voidaan käyttää, hyödyntää uudelleen ja kierrättää uusiksi tuotteiksi. Ja lisäksi ne sitovat hiiltä. Tällä tavoin metsistä saatavien resurssien käyttö on osa ilmastoratkaisua.